Se ei vielä ole. Sitten tosiaan se ei toimi. Eikä ei. Tässä näkyy kuvaa. Se on nyt hyvin valmiita ja suunnittelussa muuta. Mie spiikkaan tähän sitten avauksen. Joo. Eikö tässä ollut kansilehti? Niin... Tämä on tämmönen kissa- ja hiirileikki, tää tuolileikki. Otetaan tänne. Ota yksi tuoli. Säädetäänkö jo sitten? Joutuu kaikki töihin. Niin. Jos mä istun tähän, mä vaikka. Istu se tuohon keskelle. No niin, oikein hyvää iltapäivää ja tervetuloa tämmöisen Lappeenrannan kaupungin ja yhdessä yritysten aloitteesta tilaisuuteen, jossa haluamme kertoa teille arvoisat nuoret ja muut osallistujat siitä, että mitä täällä Lappeenrannan kaupungissa on tehty ilmastonmuutoksen eteen. Meillähän tämä teema on tämmöinen green reality, eli ei tyydytä vaan puheisiin ihan vastaavalla tavalla kuin mitä tässä nuorten ilmastolakko-kysymyksessäkin on ollut puhetta, että nuoret vaatii tekoja, ja meillä on ollut hienoa, että me on jo noin 6 vuotta sitten valittu teemaksi nimenomaan se, että Lappeenrannassa tehdään käytännön tekoja eikä tyydytä vain puheisiin. Ja kun täällä valtuustosalissa on päästy kertomaan näistä meidän resurssiviisaa tiekartan tavoitteista, ei jätettä, puhdasta vettä, puhdasta ilmaa ja kulutus sen mukaisesti kuin mikä maapallon kantokyky on, niin meidän päätöksentekijät, poliitikot on sanonut, että tämä on parasta, mitä he on kuulleet. Kun tämä oli tämä ilmastolakko tässä kaupungin talon edessäkin, niin meillä oli just tämmöinen green-aiheinen kokous menossa, ja kaupunginjohtajan kanssa käytiin siellä kertomassa sitten koululaisille, että mitä täällä kaupungissa on meneillään, niin huomattiin, että tässä olisi varmasti tiedotettava enemmänkin. Ja tänään nyt sitten puupassa meidän yritykset tulee kertomaan, että minkälaisia asioita tässä kaupungissa on meneillään. Ja jos olette kiinnostuneet, että saatte olla muuttaneet ruokavaliota vegaanipainotteiseksi tai rajoittaneet muuten omia henkilökohtaisia ilmastoa
muutokseen vaikuttavia keinoja käyttäneet, niin ehkä yksi semmoinen vaikuttavin tapa, jos haluatte oikein omistautua tälle asialle, on se, että meillä Lappeenrannassa on noin 3000 ympäristöliiketoiminnan työpaikkaa, ja jos koette, että haluatte tehdä merkityksellistä työtä, niin nämä yritykset muun muassa on juuri sellaisia paikkoja, joissa pääsette vielä enemmän vaikuttamaan kuin mitä se oma pelkkä kulutuskäyttäytyminen on. Eli näillä, mä olen kehitysjohtaja Markku Heinonen ja sitten kehityspäällikkö Markku Mäkihokkonen on täällä toisena speakerinä juontamassa tätä tilaisuutta. Ja aloitetaan tilaisuus. Kaupunginjohtaja Kimmo Jarva kertoo resepteistä, minkälaisia lääkkeitä on ilmastoahdistuksen. Olkaa hyvä. Joo, hyvää päivää, arvoisat nuoret. Oikein mukavaa, että olette tulleet paikalle kuuntelemaan. Mä tiedän, että olette hyvin valveutuneita ja kiinnostuneita näistä asioista. Se on tullut monella tavalla esiin, ja yleensäkin täällä Lappeenrannassa kyllä kovasti on näistä asioista puhuttu. Ja on innostusta ja oikeita tekoja näiden asioiden ympärillä. Mutta kyllä se niin kuin ikäryhmittäin tietenkin vaihtelee, miten suhtaudutaan tähän muutokseen, joka ehdottomasti on niin kuin välttämätöntä, että pitää entistä enemmän tehdä yhteisen ympäristön ja ilmaston hyväksi työtä. Mutta se, että kaupunki on tässä ollut hyvin aktiivisessa roolissa, niin se pitää paikkansa. Olemme varmasti keskimääräisesti monia muita kaupunkeja tai ehkä Suomen ihan kärkikaupunkeja näiden asioiden esillä pitämisessä, mutta kyllä ennen kaikkea on myös erityisen hieno asia on ollut, että yritykset on niin vahvasti täällä suuntautunut ilmastonmuutos myönteisesti, ja näihin asioihin ja tämän tyyppistä osaamista on paitsi yrityksistä, niin se on tietenkin paljon lähtenyt myös meidän oppilaitoksesta. Meillä on loistava yliopisto ja ammattikorkeakoulu, ja myös sitten ihan peruskoulussakin niin tehdään hyvää yhteistyötä eri toimijoiden kanssa tässä valistustyössä. Lappeenranta on tosiaan ehdolla Euroopan vihreimmäksi kaupungiksi. Greenleaf-kilpailussa olemme tuossa vähän ennen juhannusta menossa Osloon sitten vielä puhumaan kaupungin puolesta, ja olemme tosiaan siellä kolmen kärjessä nyt sitten Euroopan kaupunkien joukossa, ja katsotaan miten käy, mutta siis että olemme kolmen kärjessä, niin se on aivan loistava saavutus jo. Meillä Lappeenrannalla on paljon tavoitteita. Me haluamme olla alusta yritysten globaaleille innovaatioille ja kokeiluille, eli kun meillä yritykset tekee tosi ainutlaatuisia keksintöjä, patentoi niitä, ja jatkuvasti syntyy uusia keksintöjä yritysten ja yliopiston ympärillä, niin kaupungin roolina me nähdään muun muassa tämmöinen, että me otetaan niitä keksintöjä ja sitten koekäyttöön, pilotoidaan niitä, ja sitten kun ne nähdään, että ne toimii käytännössä hyvin, niin sitä voi syntyä uutta yritystoimintaa, kun niitä on käytännössä kokeiltu, ja kaupunki voi sillä tavalla edistää myös sitten yritysten menestymistä, kun tulee uusia keksintöjä. Meillä on tavoitteena olla hiilineutraali kaupunki vuoteen 30 mennessä. Siinä ollaan hyvällä tiellä. Hiilidioksidipäästöt on vähentynyt nyt jo 46% vuodesta 2007. Eli paljon on saatu aikaiseksi, mutta paljon on vielä tehtävää. Halutaan edistää jätteiden kierrättämistä, ja näissäkin nämä keksinnöt innovaatiot on auttamassa meitä siinä. Teknologia auttaa näissä asioissa hienosti meitä eteenpäin. Vesistön kunnostamisessa ollaan oltu aktiivisia, kevyen liikenteen ratkaisuja. Vuoden polkupyöräillä kaupunki oltiin tuossa muun muassa takavuosina. Tämmöisillä käytännön ratkaisuilla joukkoliikenteen kehittämisellä ja edistämisellä pystytään kaupunkinakin hyvin vaikuttamaan näiden tavoitteiden saavuttamiseen. Ja sitten kaikenlainen tämmöinen valistustehtävä, tiedottaminen, esimerkin näyttäminen, se on tietenkin kaupungin tehtävä, ja se on tietenkin kaikkea meidän kaupunkilaisten tehtävä. Ja oikeastaan se on yksi asia, minkä takia me halutaan myös tehdä nuorten kanssa käydä paljon vuoropuhelua, kun me nähdään, että te olette kiinnostuneita ja motivoituneita näihin asioihin, mutta te valistatte vanhempaa ikäpolvea, teidän perheitänne näissä asioissa, että otetaan entistä paremmin huomioon. Ja siinä me halutaan tehdä paljon yhteistyötä teidän kanssa ja saada teiltä ideoita, että miten voidaan edistää tätä viestintää ja hyviä käytäntöjä eteenpäin menemistä. Sitten meillä on tämmöinen Green Reality Network, jossa siis se on
yritysten tämmöinen yhteenliittymä, missä näistä asioista kiinnostuneet yritykset tekee yhteistyötä ja pohditaan yhdessä, että miten voidaan vihreitä arvoja edistää ja sitä kautta tietenkin saada kannattavaa liiketoimintaa myös tästäkin eteenpäin. Ja ympäristöä suunnitellaan muun muassa vihreä teema yleiskaavan niin hyvin vuorovaikutteisesti vihreitä arvoja korostaen. Ja niin kuin sanoin, että ympäristöasiat on jo osa nuorten arkea, mutta sitä yritetään monella tavalla edistää, koska tietenkin kaikki koulupalvelut kuuluu kaupungin perustoimintaan. Meillä on Lappeenranta Junior University, eli halutaan vahvistaa koululaisten kiinnostusta näihin matemaattisiin ja luonnontieteisiin aiheisiin, ja tietenkin rakennetaan sitä polkua meidän omaa yliopistoa, että meillä olisi mahdollisimman korkeata osaamista ja hyvää opiskelijaporukkaa jatkossakin pyrkimässä omaan yliopistoomme. Ja sitten erilaisia mielenkiintoisia tapahtumia tieteen, tekniikan ja liiketalouden ympärillä halutaan olla edistämässä. Niin kuin tämäkin on yksi tapahtuma. Ja tällekin on suunniteltu jatkoa, jotta tämä on hyvä idea, että päästään tänään startattua näilläkin asioilla. Mutta tätä tullaan varmasti jatkamaan sitten. Sitten meillä on tämä Green Reality Kodit ja yritykset-hanke, missä 8-luokkalaiset osallistuvat kestävän asumisen oppimiskokonaisuuteen. Myös lukiolaisilla on mahdollisuus suorittaa kestävän yritystoiminnan teema-opintokurssi. En tiedä, kuinka hyvin olette tästä perillä. Varmaan saadaan lisätietojakin tästä tarvittaessa. Ja sitten haetaan näitä 100 vapaaehtoista edelläkävijä kotia, jossa omaa hiilijalanjälkeä halutaan parantaa. Ja näitä on myös 6-luokkalaisille yrityskylän kautta suunnattu näitä asioita. Ja yritetään tehdä omia vihreitä tekoja kukin ja hyviä käytäntöjä levittää. Tämänkin päivän yhtenä ajatuksena on, että tätä tietoa toivotaan, että tekin levitätte aktiivisesti somessa ja kännyköissä. Tämä kaikki on hyvin pitkälti sellaista viestintää ja yhteisten hyvien kokemusten ja viestin viemistä eteenpäin. Tässä haluan myös kannustaa siihen, että pistäkää twiittauksia ja missä olettekin, niin somen kautta eteenpäin. Tästäkin päivästä mielellään. Eli tervetuloa kaikille. Mielenkiintoiset teemat, tosi hyvät asiantuntevat puhujat on tässä pitämässä hyviä puheenvuoroja. Tervetuloa kaikille. Kiitoksia. Joo, eli mun nimi on Mäkiöksen Markku ja nyt meillä on 4 aivan, voi sanoa, maailmanluokan asiantuntijaa kertomassa eri näkökulmia tähän energiaa ja ilmastonmuutoksen ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön. Ja ensimmäisenä olisi tulossa Rautkiven Matti Wärtsilä energialiiketoiminnassa. Vastaat strategiasta ja liiketoiminnan kehityksestä. Ja Wärtsilähän on semmoinen perinteinen, mutta tulevaisuudessakin oleva teknologiatalo. Ja just ihan tässä vastikään, niin Wärtsilä teki 500 000 sijoituksen yhteen vaan Solar Power-nimiseen startup-yrityksen edustaja tai perustaja Pispasaari on täällä paikalla ja hän on oikeastaan tämän tilaisuuden priimusmoottori tai idean isä. Ja nyt kuullaan, katsotaan mitä kaikkea kuullaan, mutta päästetään Matti irti. Noniin. Ole hyvä. Moikka kaikille. Näköjään väärä päivämääräkin, mutta ei se ole niin nöpö nuukaa. Olen 10 vuotta sitten viimeksi asunut Lappeenrannassa. Olen tuosta Lutilta valmistunut ja sen jälkeen kiertänyt maapalloa ympäri ämpäri ja vuosi sitten muutin takaisin Suomeen ja nykyään tuossa Wärtsilällä ollut hyvin pitkään ja meillä Wärtsilässä tavoitteena, niin kuin sanottiin, että Wärtsilä on perinteinen firma, me ollaan oltu 185 vuotta tässä bisneksessä mukana ja siinä kun miettii, että 185 vuodessa keksitään uusia juttuja, niin me ollaan oltu koko aika onnistuttu keksiin uusia asioita, mitä toi maailma tarvii. Ja se on oikeastaan tämmöisen, jos miettii, että teknologiayhtiö kuin Wärtsilä on, eli me kehitetään uutta teknologiaa, mitä sitten viedään ympäri maailmaa, niin se elinehto meille
on aina se, että miten me pystytään näkemään, miltä maailma näyttää 10-15 vuoden päästä ja mitä silloin tarvitaan. Että meillä on aikaa käyttää hyväkseen näitä yliopistoja sitä osaamista, mitä Suomessa tulee, ja kehittää sitten semmoisia ratkaisuja, mitä maailma tarvii. Ja me Wärtsilässä visioidaan ja uskotaan voimakkaasti sitä, että me kehitetään ratkaisuja tänään sitä maailmaa varten, mikä on 100% uusiutuvaan energiaan perustuva. Ja niitä ratkaisuja on moninaisia. Me sieltä otetaan omamme pois ja katsotaan, että mitä tämä maailma tarvii. Mutta mä sen verran sanon tästä ilmastoahdistuksesta, että tämä on, ilmastonmuutos on todellinen ja se on yksi merkittävin uhka, mitä meillä on ihmiskuntana edessä. Mutta kun me ollaan tätä katsottu ja ruvetaan tekemään, niin meillä on kaikki mahdollisuudet tässä onnistua ja muuttaa maailmaa huomattavasti paremmaksi paikaksi. Siinä kun äsken puhuttiin yritystoiminnasta, kun mä olin lukiolainen, niin mulla ei ehkä niin kuin yritystoiminta ollut vielä silloin kauhean lähellä sydäntä, ja Lappeenrannassakin oli vielä muutama vuosi muuta asiat lähellä sydäntä. Ja tämä niin kuin yritystoiminnasta, minkä takia, niin kuin, miten tämä vaikuttaa ihmisiin ja teihin, niin mä kerron esimerkin siitä, että kehitysavun turvin rakennettiin Etiopiaan, tai kehitysavulla vietiin sinne, että maatalous kehittyy, ja ne sai maatalouden nouseen Etiopiassa, ja sitten sinne haluttiin maitoa jatkojalostaa ja kehitettiin meijeri. Ja meijeriin tarvittiin sitten sähköä, ja sinne laitettiin aurinkopaneeleita ja Wärtsilän ratkaisuja, ja se johtaa siihen sitten, että Wärtsilältä tilataan erilaista teknologiaa, joka tehdään Vaasassa, ja mä oon Virroolta kotoisin, semmoinen pieni paikka Vaasasta noin 150 kilometriä Jyväskylään päin, ja siellä on yksi alihankkija, joka tekee Wärtsilän moottoreihin osia, ja sitä kautta se yksittäinen meijeritilaus vaikuttaa siellä, että siellä on sitten tehdään enemmän pultteja, ja kun tehdään enemmän pultteja, niin sitten pystytään maksamaan pikkusen parempia bonuksia, ja sitä kautta se sitten tulee teille ja heidän lapsilleen uusina lenkkareina tai Berliinin munkkeina hyväksi. Mutta ketjut on pitkiä tässä maailmassa, ja silloin pitää miettiä niitä, että mitä siellä maailmalla tehdään niitä juttuja, mitkä vaikuttaa siihen ihmisten elämään, että ne haluaa ottaa. Tässä esimerkissä se, että meijeristä tehdään tai maidosta tehdään juusto, on yksi esimerkki, mutta sitten kun katsotaan, että miten me tämä ilmastonmuutos ratkaistaan, niin mitä mahdollisuuksia tässä on. Wärtsilässä on hienoa se, että mä sanoin, että Suomessa on kaksi globaalia firmaa, jotka toimii joka puolella maailmaa. Kone tekee hissejä ja Wärtsilä pelastaa maailmaa. Ja sen takia, että on, kun me katsotaan aina, että mitä Suomessa voidaan tehdä ja viedä maailmalle, niin niillä päästään eteenpäin. Mutta mä kerron nyt tästä Solitaire-keissistä, joka itse asiassa on aika mielenkiintoinen ja vaikuttaa kaikkiin. Ja tosiaan sitä, mitä Lappeenrannassa kehitetään, niin tänä päivänä ja mitä täällä on kehitetty, niin sillä pelastetaan maailma seuraavien vuosien aikana. Tämä me tiedetään, mutta tämä on niin kuin oikeasti aika pysäyttävä, kun tätä ruvetaan katsomaan, että miten tämä hiilidioksiditasot on noussut 1800-luvulta eteenpäin, varsinkin viimeisen 50 vuoden aikana, niin kuinka paljon tässä meidän ilmakehässä, tässä ilmassa, mitä me tänään hengitetään, on enemmän hiilidioksidia. Me puhutaan siitä paljon, että miten tämä vaikuttaa ilmastonmuutoksen kautta, vaikuttaa, mutta täällä on myös semmoinen ikävä puoli tässä hommassa, että kun tämä menee ylöspäin nämä hiilidioksiditasot, niin se vaikuttaa meidän jokapäiväiseen elämään. No, tiedätte, että kun olette luokkahuoneessa tai kotona, kun on ilmanvaihto huono ja ikkuna pitää avata, että saadaan tunkkainen ilma vaihtumaan, niin tässä on sama efekti. Eli mitä korkeampi tuo hiilidioksiditaso on, sitä huonommin me itse asiassa ihmiset voidaan. Ja me ollaan sitten tehty tässä tutkimusta Harvardin ja Berkeleyn yliopistojen kanssa ja maailmalla, ja katsottu, että mitä sitten, kun täällä on korkeammat hiilidioksiditasot, niin miten se vaikuttaa meidän oppimiseen, meidän keskittymiseen, ajatteluun ja nukkumiseen. Et mitkä on sellaisia perustoiminta, mitä me halutaan. Me halutaan, että voidaan oppia ja voida töissä hyvin, voidaan koulussa voida hyvin, me voidaan nukkua ja levätä hyvin. Ja se on se mielenkiintoinen juttu, että mikä ei oikeastaan ole mielenkiintoinen, mutta semmoinen tärkeä havainto, että mitä korkeampi tuo hiilidioksiditaso on, niin sitä huonommin me keskitytään, sitä huonommin me opitaan, sitä huonommin me nukutaan. Ja nyt jos ajatellaan, että meillä on tietysti avataan vain ikkunat ja tuore ilma tulee sisään, mutta kun se ulkona oleva ilman hiilidioksidipäästö koko ajan nousee, niin se ei enää riitäkään, vaan meidän pitää pystyä kehittämään ratkaisuja, millä me poistetaan tätä
hiilidioksidia tästä ilmasta. Ei pelkästään se, että ei lisätä enää piippuja tonne ja päästä ilmakehään, vaan meidän pitää saada sitä myös pois. Ja tähän me ollaan sitten Soleter Powerin kanssa lähdetty ja, liikkeelle, että mitä jos meillä on ratkaisu, millä me pystytään poistamaan hiilidioksidia ilmasta, vaikuttaa tähän ilmastonmuutokseen. Me pystytään luomaan parempi ympäristö sisätiloissa. Ihmiset viettää 90% ajastaan nykypäivänä sisällä. Että miten se ympäristö olisi kaikille parempi. Me voidaan paremmin, me ollaan virkeämpiä, me opitaan paremmin. Ja siinä samalla, jos tiedätte, kun puhutaan fossiilisista polttoaineista, mistä se sana fossiili tulee? Se tulee siitä, että se öljy on syntynyt itse asiassa 60-100 miljoonaa vuotta sitten eläneistä koppakuoriaisista ja muista fossiileista, jotka on puristunut kovassa paineessa öljyksi. Ja nyt me käytetään sitä sitten polttoaineena. Mutta nyt näiden ratkaisujen puitteissa, mitä meillä on tässä niin kuin Soleter Powerissa vaikka, me otetaan se hiilidioksidi talteen ja nähdään se raaka-aineena. Se on myrkky, mistä me halutaan päästä eroon tässä ilmakehässä. Me otetaan se raaka-aineena. Ja kun me yhdistetään se hiilidioksidi toiseen raaka-aineeseen, mitä maapallossa on kaikista eniten, eli vetyyn, niin me pystytään tekemään siitä polttoainetta. Eli meidän ei tarvitse maan alta kaivaa enää mitään, vaan me otetaan tästä ilmasta hiilidioksiditalteen, eli käytetään halpaa sähköä ja tehdään siitä polttoainetta. Me tehdään Lappeenrannassa ilmasta dieseliä. Ei ilmaista dieseliä, mutta ilmasta dieseliä. Mutta se ei ole kaukana ilmaisesta, että nyt kun me puhutaan yritystoiminnasta, niin meillä Wärtsilässä esimerkiksi kuuluu se, että kun mä menen aamulla töihin sinne, niin siellä on kahvia, mistä mä saan ottaa sen, ja Wärtsilä maksaa sen. Sen takia, että mä voin paremmin, mä keskityn paremmin. Silloin kaikilla on syynsä, minkä takia näin tehdään, mutta Suomessa kuuluu, että tarjotaan kahvia, ja kahvi on ilmaista työpaikoilla. Jos se kiellettäisiin, niin se olisi yleislakko välittömästi. Mutta nyt tämä kaikki, me otetaan hiilidioksidia talteen, poistetaan sitä ilmakehästä, kaikki voi paremmin tässä ympäristössä. Me otetaan sitä hiilidioksidia, me ei päästä sitä takaisin ilmaan, vaan me muutetaan se polttoaineeksi. Tässä on nyt autonkuva, mutta lentoliikenteeseen, laivaliikenteeseen, siihen polttoaineeksi. Meidän ei tarvitse yhtään hakata sademetsää lisää tai mitään muuta biopohjasta, vaan me otetaan se raaka-aine ilmasta. Me tehdään ilmasta dieseliä sillä, että se maksaa vähemmän kuin kahvikuppi päivässä työntekijöille. Nämä on niitä arvovalintoja, että halutaanko me tarjota ihmiselle ilmasta kahvia, joka kannattaa ehdottomasti. Olen sen taustalla, että haluan ilmaisen kahvin edelleen. Mutta verrannollisesti sillä, että minkälaisia panostuksia tarvitaan, niin tarvitaan sen verran vähemmän kuin se kahvikuppi päivässä, että me pystytään tekemään tämä kaikki. Ja siitä tullaan tähän, että miten tämä homma toimii. Ari ja muut voi kertoa. Nyt me kyllä hyppäsi pari kalvoa tästä näköjään pois, mutta katsotaan, pääsenkö mä tästä vielä takaisinpäin, että miten tästä mä kerron tämän ilman kalvoa. Mulla oli niin hieno esitys, kato, että tässä oli tehty tämmöiset jutut, mutta kaikki on sinistä kalvoa vaan. Noniin. Elikkä meillä on rakennus. Kuvitellaan, että tämä on Wärtsilän pääkonttori. Voitte tulla sitten ekskursiolle sinne seuraavan kerran, kun te järjestätte jonkun retken niin ajatellaan, että tämä on se. Meitä on 500 henkeä siellä. Me otetaan tuosta ulkoa ilmaa sisään, niin kuin me täällä on ilmastointilaitteita koko aika. Ja me otetaan siitä se hiilidioksidi talteen. Me pusketaan sitä hiilidioksidin vapaata ilmaa sinne rakennukseen, jolloin minä ja kaikki muut työntekijät voi siellä paremmin ja on mukava olla töissä, työteho paranee, jolloin työnantaja tietysti on valmis maksamaan tästä jotain. Sitten me otetaan vettä ja me rikotaan se vety, vesi on H2O, ja me otetaan siitä happi pois ja meille jää vetyä. Ja sitten kun me yhdistetään vetyä, hiiltä ja vetyä, niin me saadaan hiilivetyjä, jotka on sitten polttoaineita. Ja siitä ne pystytään sitten tankkaamaan joko biokaasuna autoihin, tai tämä itse asiassa on parempaa kuin biokaasuna autoihin, tai tekemään sitä dieseliä, laittamaan maakaasuverkkoja, se voidaan käyttää kaukolämmitykseen, se voidaan laittaa tulevaisuudessa lentoliikenteeseen tai laivoihin. Ja ideana nimenomaan se, että mitään ei kaivata maan alta, vaan me käytetään tätä hiiltä, mikä meillä tässä on ja mistä me halutaan eroon. Ja näitä nytten
on sitten Soleter Power Oy, joka on siis lappeenrantalainen yritys, startup, kuvastaa hyvin sitä työtä, mitä Lappeenrannassa yliopistolon kautta tehdään, paljon tutkimusta, ja siitä syntyy näitä uusia juttuja, jotka meidän tavoitteena on sitten tehdä semmoisiksi menestystarinoiksi, että näitä löytyy jokaisen talon katolta ympäri maailmaa ja suomalaista osaamista viedään eteenpäin. Tehdään samalla biopolttoaineita tai e-polttoaineita ja pelastetaan maailma. Tuodaan tämä niin kuin ilmastonmuutoksen vastainen taistelu. Kaiken muun lisäksi, mitä pitää tehdä, on ruokavalio, liikkumista, omia valintoja, mutta myös sillä, että me voidaan paremmin tässä hommassa ja tehdään ilmastotekoja konkreettisesti. Mä en sano, että väärin on tehdä ilmastotekoja, se on ehkä niin kuin absurdia sanoa näin, vaan meidän pitää pystyä elämään sillä lailla tämän ilmaston kanssa yhteisesti. Suuri kuva on siis se, että tähän kun liittyy, miten tämä kaikki toimii, niin jos me otetaan raaka-aineet tästä ilmasta, niin me tarvitaan energiaa siihen, ja nyt se hieno asia tässä on, että sähköstä tulee uusi raaka-aine. Meillä on uusiutuvaa sähköä paljon saatavilla. Tuulivoima on tänään halvin tapa Suomessa tehdä sähköä. Mä tulin justiin reissusta tuolta Afrikan puolta, missä uusiutuvalla energialla aurinkopaneeleilla pystytään tekemään huomattavasti halvempaa sähköä kuin hiilellä, eli maailma muuttuu. Ja sitten kun meillä on näitä raaka-aineita, mitä onneksi meillä tässä maapallolla on, eli meillä on vettä ja sitä hiilidioksidia, mistä me halutaan päästä eroon, niin me pystytään tekemään niistä polttoaineita ja jätetään fossiilit, antaa dinosaurusten nukkua rauhassa ja muiden koppakuoriaista. Mutta tämmöisiä juttuja niin kuin Wärtsiläs tehdään ja teknologiayhtiönä, ja me nähdään niin kuin tämä uhka mahdollisuutena myös siinä, että miten me pystytään tekemään niitä tekoja, mitkä vaikuttaa jokaisen ihmisen elämään ja samalla tämän ilmastonmuutoksen torjunnassa. Tämä on yksi niistä ratkaisuista, ja meillä on paljon muuta, mikä tehdään sitten niin kuin voimalaitospuolella ja tuolla, mutta jokainen askel on tärkeä, ja hienoa tässä koko hommassa on se, että kun me mietitään tätä juttua ketjua, että me opiskellaan ja meillä on yhteistyötä yliopistojen ja yritysten kanssa, niin semmoisia asioita kuin, että pystytään ilmasta tekemään diiseliä, niin se on mahdollista. Siitä ei kukaan unelmoinutkaan vielä 10 vuotta sitten, mutta näin se maailma muuttuu. Mut kiitoksia teille. Jos on kysymyksiä, niin me voidaan nyt varmaan ottaa tässä näin tai sitten vähän myöhemmin. Eli ihan muutama kysymys olisi mahdollista. No siellä annetaan opettajallekin mahdollisuus, mutta onko nuorisolla yhtä kysymyksiä? Loistavaa. Otetaan sellaista opet myöhemmin. Ole hyvä. Kysy kuuluvasti, niin kaikki kuuluu. Kyllä, sitä on tässäkin, kun näytettiin se eka kuva, niin se on 450 parts per million, eli miljoonasosaa. Ja se juttu on nimenomaan tässä se, mikä Soleter Power on keksinyt, että jos me laitettaisiin se tuonne ulos ja tehtäisiin vaan polttoainetta, niin meidän pitäisi imeä hirveät määrät ilmaa, että me saadaan kerättyä se hiilidioksidi talteen. Mutta kun nyt se on täällä rakennuksissa, niin täällähän ilmanvaihto pyörii koko aika. Se on 6 litraa sekunnissa, mitä pitää vaihtaa ilmaa per henkilö. Eli me otetaan se hyödyksen rakennus, jo se ilmanvaihto, mikä meillä on, ja se tulee tavallaan ilmaiseksi, kun tämä kytketään sinne perään, niin me pystytään tuommoisessa rakennuksessa, kun Wärtsilä niin tuottaa noin 60 litraa dieseliä päivässä niin millä pystytään sitten osaratkaisua tuomaan, että kun näitä tuodaan joka paikkaan, niin pystytään tekemään merkittäviä muutoksia. Kyllä olet oikein siinä, että sitten kun mietitte, niin toinen tämmöinen esimerkki tästä on näin, että ottaako, kerron tämä.
toinen esimerkki tähän hommaan on se, että mikä koskettaa, että tämähän oli vain, että me tehdään polttoaineita, mutta siis se, että ajattelette muovia tai muita raaka-aineita, mitä on, ja keinotekomateriaaleja on, niin toinen on esimerkki se, että 3,5 tuntia juoksette tuolla treadmillillä, tämmöisellä juoksumatolla, ja siitä se hiilidioksidi, minkä te hengitätte, niin siitä hiilidioksidista pystytään tekemään teille uudet lenkkarit. Eli 3,5 tuntia lenkkiin, niin on aina uudet lenkkarit. Vielä olisi se yksi kysymys sitten jatkuu. Joo, millaista tekniikkaa aiheutetaan, että ei voi myös kauppaa ja ostaa se? Mikä on niin arvostus? Mitä se kyllä arvostus? Me nyt kehitetään ensimmäistä laitteista, että toivottavasti ne tulee tänne Lappeenrannan kouluun ja te ja muut pystytte hyödyntämään tuossa yliopiston kanssa tehdään, mutta tuossa on merkittävä tapahtuma, minkä te voitte tehdä sitten esitelmän, kun on tämmöinen maailmannäyttely, ne järjestetään joka 4. vuosi ja se on Dubaissa 2020, eli ensi vuonna ja siellä jokaisella maalla on tämmöinen paviljongi, missä esitellään sitten Suomesta mustikoita ja mustikkapiirakkaa ja varmaan Guinea nykypäivänä, niin me tarjotaan sinne sitten energiaratkaisut ja piispane on luvannut, että tämä pyörii siellä, jolloin 3 miljoonaa ihmistä käy katsomassa sitä ja ihmettelemässä, miten me saadaan tätä Lappeenrannalaista teknologiaa omaksi. Eli ensi vuonna löytyy. No niin, hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia Matti Rautkivi. Tässä jo oikeastaan tulikin nyt hieno esimerkki siihen, että mitä meillä yliopistolla on tutkittu ja miten tämä teknologia pystytään siirtämään yritystoiminnaksi ja bisnekseksi. Tässä oli alkava yritys, mutta meillä on myöhemmin sitten pidemmällekin ehtäviä yrityksiä. Ja professori Jero Ahola meidän yliopistosta tulee nyt kertomaan, niin kuin tuossa jo pohjustettiin hienosti, että täysin uusiutuvilla toimiva energiajärjestelmä on mahdollinen. Ja Jero Ahola on tosiaan päässyt osallistumaan muun muassa nyt parhaillaan käynnissä oleviin hallitusneuvotteluihin ja on Ranskan valtiopäämiehet ja muut vierailleet ja päässyt hyvin merkittävillä areenoilla kertomaan, mitä täällä Lappeenrannassa osattu. Okei, okay. No niin, siinä tuli. Joo, eli otsikko meikäläisille annettiin tästä tosiaan, niin kuin, että hiilineutraali maailma on mahdollinen, taloudellisesti kannattava, olen samaa mieltä, mennään itse asiaan. Eli osittain samaa storia kuin mitä tuo äsken toi Matti kertoi. Eli meillä tämä ongelma on nyt siinä, että tosiaan, no tämä on yksi ongelma, niitä on muitakin, mutta tämä CO2-pitoisuus nousee aika vauhdilla, ja mistä se johtuu? Se johtuu siinä, että 1850 suunnilleen alettiin teollistumaan, otettiin hiilikäyttöön, toki puu ei silloin riittänyt, ja alettiin rakentamaan höyrykoneita ja sitten teollistumaan sitä myöten, ja myöskin ihmismäärä kasvoi, sitten keskittiin keinolannetta ja niin edespäin. Ja nyt ollaan, silloin lähdettiin uusiutuvista, ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että käytännössä meidän energiakäyttö on 80% perustuu fossiiliseen öljyyn, hiileen ja kaasuun. Ja nyt pitäisi mennä äkkiä toiseen suuntaan. Eli tämä johtuu, ei syy on oikeastaan se energiakäyttö, hiilen energiakäyttö, ja seuraus on se, että CO2-pitoisuus on noussut. Ja tosiaan se ei ole pelkästään se ilmakehäpuoli, että myöskin meret happamoituvat. Että se hiilidioksidi sinänsä niin se on väärässä paikassa siellä meressäkin, eli se pitäisi saada takaisin maan sisään. Ja mitä se nyt tarkoittaa, jos me nyt tämä 1,5 astetta, mistä oli niin kuin Pariisin, tai niin kuin nyt sitten IPCC viime syksynä antoi tämän raportin, 1,5 asteen raportin, niin se tarkoittaa, että aika nopeasti pitäisi rysäyttää kaikki päästöt alas, siis hiilidioksidipäästöt. Ja käytännössä niin noin 2050 mennessä pitäisi olla nolla. Sähkötuotanto on vain pienosa. Siinä on kaikki teollisuus, maatalous, liikenne, maankäyttö, ruoka. Ja sitten sen jälkeen pitäisi mennä negatiivisiin päästöihin. Jos mietitte, että pitää mennä negatiivisiin päästöihin, niin voi sanoa, että ihan kaikki polttaminen on tosi huono ajatus. Eli meidän pitää sähköistää. Eli tuottaa energia, mitä me käytetään, sillä tavalla, ettei se ole tätä hiilen hapettamista. Siis mahdollisimman pitkälle. Toki me tarvitaan lentämiseen, polttoainetta ja muuta. No tässä on sitten tämä ajatus, että miten nämä me ei päästä laskemaan. Mun mielestä tämä on yksinkertainen, että tämä kauppatieteilijät joskus esitti tämän. Mä ajattelin, että meillä on käyttöä tämän, koska tämä on niin kuin helppo ymmärtää, että mistä ne johtuu. Ja nyt täällä on ilmeisesti täällä on insinöörejä lavalla. Siis minä olen insinööri, äsken oli insinööri vai miksikä Matti itsensä lukee. Mutta kuitenkin niin me puhutaan yleensä teknologiasta. Jos katsotte tuolla, niin jos me otetaan, tähän voi olla muukin, mutta jos otetaan globaalit CO2-päästöt, niin siihen vaikuttaa populaation määrä, sitten se, että paljon me jokainen meistä saa rahaa, eli mikä on keskimääräinen PKT, tämä riippuu nyt varallisuusveroista maista, eli monta euroa per capita. Sitten tulee, paljon me tarvitaan niin kuin
siihen energiaan, siihen yhden kapitaayksikön tuottamiseen. Eli mikä meidän energiatehokkuus on ja toisaalta minkälaisia palveluita me halutaan ostaa. Eli se kulutusvalinnat, mitä me kulutetaan, mihin meidän rahat käytetään. Lopulta se, että mikä on se ominaispäästö siitä energiasta, mitä me käytetään tämän tuotteen valmistamiseen tai sen palvelun valmistamiseen. Ja nämä kaksi täällä vasemmalla ei ihan kokonaan, tai siis oikealla teistä katsottuna, niin on nimenomaan teknologia-asioita, mutta sitten tulee aika paljon sitä myös sitä kulttuuria. Eli tämä ilmastonmuutoksen ratkaisu, mä sanon tässä insinöörinä, se on aika pitkälti teknologia tarvitaan, ja se on ihan keskeinen asia, että me selvitään tästä, mutta, ja siis toivoa on, mutta myöskin pitää olla tähän kulttuuriosastoon. Eli näihin muihin asioihin pitää pystyä vaikuttamaan, koska suljetussa järjestelmässä mikä ei voi kasvaa loputtomasti. Eli tässä on se oikeastaan se keskeisen ajatteluongelma, mitä olen itse miettinyt paljon. Eli me kyllä ymmärretään hyvin, tässä on kansainvälinen avaruusasema, että kun meillä on avaruusasema, meidän pitää pystyä kierrättämään se hiilidioksidi siellä, me tarvitaan sinne ravintoa ja sitten kaiken pitää kiertää tai sitten me tarvitaan täydennyksiä. Mutta sitten kun me otetaan isompi skaala, eli otetaan tämä planeetta maa, mikä on myöskin avaruusalus vähän isommassa skaalassa ja toistaiseksi ainut, mikä meillä on, niin meillä häviää se ajattelu. Eli sitten sen korvaa erilaiset ismit. Ja me ei niinku ymmärrä, että tämä on, niinku, on niinku suljettu systeemi lopulta. Ja tähän pätee lopulta ihan samat luonnonlait kuin tähän avaruusasemaan. Ja sen takia, jos miettii nyt mitä niinku Elon Musk ja Jeff Bezos ja sitten Stephen Hawking esittää, ne esittää kovasti sitä, että ihmisen pitäisi niinku mennä Marsiin ja sitten muille planeetoille. Mutta me on sitä mieltä, että kyllä me pystytään fiksaamaan tämäkin avaruusalus. Eli oikeastaan hiilidioksidin ja hiilen osalta niin keskeisin asia on se, että meidän pitää ymmärtää se, että me ei voida enää tässä niin käytetään luonnonvara ja sitten työnnetään se jätteet ilmaa tai meriin. Me ei voi jatkaa sitä, vaan meidän pitää päästä kiertotalouteen. Ja kun kiertotaloudesta puhutaan, niin mä aina sanon, että tämä hiilidioksidin kiertotalous on suurin kiertotalous, mikä meidän pitää järjestää. Muut on niin nappikauppaa verrattuna siihen. Eli hiilidioksidin pitää painaa tämä hiilidioksidipitoisuus pre-industrial tasolle, ennen kaikkea lopettaa sen fossiilisen nostaminen ja sen jälkeen kierrättää sitä hiilidioksidia. Ja tässä oli yleisökysymys äsken, että kun se on, pitoisuus on niin pieni, se on pieni ilmassa, se on meressä se on 100-kertainen ja meren pintakerrokset me saadaan myös ihan samalla tavalla CO2 tai C:tä. Mutta yhtä lailla, jos mietitte, niin puut, kaikki kasvit ottaa sen hiilen, kun ne kasvaa, ne ottaa sen ilmasta. Ne pystyy tekemään sen. Ne ottaa myös energian ilmasta. Eli eihän tässä ole kyse lopulta siitä, kun me imitoidaan sitä, mitä kasvit tekee. Ja oikeastaan järjestelmän muutos, mitä me tarvitaan, niin pystytään hoitamaan, niin se on, että tehdään halpaa tulta ja aurinkoa. Ja nämä sillä tavalla poikkeaa siitä vanhasta ajattelusta, että me ei enää polteta mitään. Meille energia ei tule raaka-aineen, vaan energia on teknologiaa. Ja sitten se raaka-aine on ilmassa, eli se on joka paikassa. Eli käytännössä globaalisti, jos mietitään, niin me pystytään niin kuin tuulella ja auringolla pääenergiamuotoina kattamaan meidän energiatarve. Onnistuu kyllä. Ja hyvä piirre tässä on, kun se on massatuotetta teknologiaa, niin aina kun tuplaantuu laitet asennettu määrä, hinta tippuu 20% keskimäärin. Ja tämä perustuu tähän niin kuin learning by doing-ilmiöön. Ja sitten me voidaan tehdä nämä kaikki polttoaineet, lannoitteet, muovit ja jopa ruoka sitten esimerkiksi vedyn kautta tai muun kautta sille, että tuotetaan esimerkiksi sillä halvalla sähköllä, uusiutuvalla vähäpäästöisellä sähköllä ei kannata vetyä ja sitten tehdään, yhdistetään se hiileen tai typpeen, niin me saadaan sitten tehtyä käytännössä kaikki raaka-aineet, mitkä me ollaan tehty fossiilista öljystä aikaisemmin. Öljykin on hiilivetyjä. Eli tuossa näkyy, en enempää pane tuohon, mutta edistys, että siinä näkee nyt tässä, että on tehnyt yleensä tällaista karttaa, että miten mennään niin kuin tuuli- ja aurinkoenergiasta ympäri maailmaa, eli ja missä hintatasossa ollaan. Ja summa summarum voi sanoa, että riippumatta paikasta melkein missä olet, jos rakennetaan uutta sähköenergiatuotantoa, niin jo nyt tuuli tai aurinko tai tuuli on halvinta. Oikeastaan ei ole mitään syytä tehdä juuri muuta. Toki ne tuo ongelmia sen balansoinnin ja se vaatii uudenlaista ajattelua tähän. Ja tästä vielä hetkeen 2030, niin hinnat tulee tippumaan merkittävästi. Ja me nähdään sellaisia hintoja esimerkiksi 10 euroa megawattitunti
parhailla paikoilla aurinkosähköllä maailmassa. Se, että onko tämä siirtymä mahdollista, täällä on muutama showcase, mitä me Lutissa ollaan tehty, mitkä on mun mielestä niin kuin globaalisti merkittäviä asioita ja suht tuoreita vielä, ja mitkä on tehty ensimmäisenä maailmassa. Eli tämä on meidän Lutin sähkötekniikan työtä pääasiassa. Eli tässä on Christian Preilin ryhmä, he julkaisivat huhtikuussa Energy Watch Groupin kanssa tämmöisen ensimmäisenä maailmassa julkaisivat tämmöisen niin kuin raportin, missä oli mallinnettu tuntitasolla tuuleen ja aurinkoon pääasiassa vesivoimaa perustuva energiajärjestelmä, millä tuotetaan myös noin niin kuin liikenteen polttoaineet, lentopolttoaineet, lämpö, kylmä. Ja tämä on tuntitasolla mallinnettu kaikki maailman maat. Ja käytännössä niin todettiin siinä, että on mahdollista, energiahinta halpenee vielä tästä eteenpäin. Ja tosiaan, mikä näkyy tuolla, niin tuosta miksistä, mikä on vasemmalla, mikä on fossiili, niin mennään siihen energiajärjestelmään, jos tämä teknoekonomus toteutuu, niin tämä on 70% aurinkosähköä 2050. Ja tämä on 1,5 asteen tavoitteen täyttävä järjestelmä. Eli se onnistuu, se voidaan tehdä. Ja me tehtiin tämä Lutilla ensimmäisenä maailmassa. Ja sitten toinen on tämä, mistä polttoaineja puhuttiin. Tämä me tehtiin myös ensimmäisenä maailmasta, eli tehtiin dieseliä tai dieselin raaka-aineita ilmasta VTT:n kanssa. Ja oikeastaan tätä peruja on myös lähtenyt liikkeelle tämä Solitaire Poweri. Eli Solitaire-hanke silloin otettiin hiilidioksidia ilmasta. Meillä oli aurinkosähköä Lutilla ja samalla tulee vettä sitten hiilidioksidisidonnassa myös. Sitten hajotettiin se vesi vedyksi ja hapeksi ja sitten Fischer-Tropsch-synteesillä tehtiin Fischer-Tropsch-vahaa ja nesteitä ja meillä oli kynttilöitä. Se oli Suomi 100 -teemalla. Oli itsenäispuolella minäkin poltin sitten kynttilää, mikä oli tehty ilmasta Suomen kesässä 2017. Ja tämä saa aika paljon julkisuutta silloin tämä juttu. Ja voin sanoa, että oli aika hankala hankkia tutkimusrahoitusta tuohon, kun me tarvittiin pieni yritysosuus näiltä isolta kaikilta toimijoilta. Wärtsilältä ei muistaakseni pyydetty, mutta pitää sen verran olla kohtelias. Mutta niin todettiin, että ei kiinnosta, ei ole rahaa. Siis ihan pieniä rahoja pyydettiin silloin, mutta me tehtiin se ja se sai tosiaan, se oli ensimmäisen maailmassa. Sitten toinen, mitä on myös mietitty, niin oli toi, että kun tämä on yksi iso ongelma, tämä lentämisen polttoaineet ja meriliikenteen polttoaineet, me tarvitaan kemiallista polttoaineet, siis niitä ei pysty sähköistämään suoraan. Eli tarvitaan joku polttoneste. Sitten sinne jää vielä ruoka. Eli ruokahan on toinen ongelma, varsinkin proteiinipuoli. Ja tässä on myös se, että tämä itse ruoan tuotanto tuottaa kolmanneksen meidän kasvihuonekaasupäästöistä. Ja me ei voida ruokaa sähköä, me ei voida sähköä syödä. Me tarvitaan hiilihydraatteja, me tarvitaan proteiineja. Ja sitten toinen ongelma tässä oli se, että varsinkin populaatio kasvaa, elintaso kasvaa, ja sitten kalastuksen osalta meret on kalastettu sillä tavalla tyhjäksi, että vuonna 1996 oli peak catch, eli kalansa oli niin kuin huippu. Saanto oli vuonna 1996, ja vaikka sen jälkeen energian käyttö on lisätty, siis lisätty kalastusta, niin saaliit ei kasva. Eli ongelma on siinäkin, käytiin miettimään, mitä me voitaisiin tehdä tälle, onko tälle jotain tehtävissä. Ja ajatus tuli siinä vaiheessa, että kun meillä nyt on sitä hiilidioksidia, me saadaan sitä mistä vaan meren pinnasta, tai sitten me saadaan tuolta ilmasta, tai sitten se voi olla vaikka jonkun biopolton, niin kuin esimerkiksi sellutehtaan kylestä, niin eikö me voidaanko me tehdä siinä mitään, niin kuin, mikä voisi olla ravintoa. Ja sitten tutkittiin hieman, niin kuin, mitä on tehty muualla VTT-ihmisten kanssa. Eli 60-luvulla tutkittiin tuolla USAssa ja silloisessa Neuvostoliitossa avaruusmatkoja. Ja avaruusmatkojen ongelmahan tämä ravinto, tietysti, kun mennään monen vuoden avaruusmatkalle. Niin siellä oli sitä todettu, että periaatteessa me voidaan käyttää tällaisia bakteereja tai mikrobeja, mitkä kasvaa vedyllä ja käyttää rakennusaineena hiilidioksidia, sitten tarvii vähän typpejä tällaista hivenaineita, mikroravinteita ja niiden proteiinisisältö about, minkälaista ne on, niin vastaa soijaa. Ja todettiin, että tämä on se juttu, mitä meidän pitää kokeilla. Tehtiin Lutin ja VTT:n kanssa, tutkimusryhmä yhdessä teki tuommoisen astian sitten ja käytiin valmistamaan tätä. Ne on maaperästä, nämä ei ole mitään geenimanipuloita, nämä on maaperästä otettuja mikrobeja. Toki sä voit manipuloida tekemään ne mitä haluat.
niin tuossa kasvatettiin ja suunnilleen ton verran saatiin valmiiksi, pantiin se lusikkaa, tehtiin lehdissä tiedote, ja lopputulos oli, että 2 kuukauden sisällä 600 miljoonaa ihmistä potentiaalisesti luki sen. Mulla alkoi puhelimet soja, ja tästä lähti sitten Solar Foods-yritys liikkeelle, eli yksinkertaisesti ajatuksena on se, että kuten tämä äskeinen, missä on kemiallinen synteesi, niin me voidaan tehdä bioprosessi, mutta ihan samat syötteet sinne. Lopputuloksen tulee vaan tämmöistä mikrobimassaa kuivattua, mikä on periaatteessa hyvin proteiinipitoista. Ja tuossa on nyt sitten näkyy sitten se, meillä on nyt toinen pilotti Lutilla tulos tänä kesänä, missä tehdään ilmasta ruokaa. Ei ole ilmasta sekään, mutta se on tehty ilmasta. Ja tuossa on nyt sen kenno. Me ollaan kehitetty tuommoinen in situ elektrolyysikenno siihen, mikä tekee, ottaa samalla, tai niin kuin missä bioreaktorin neste kiertää sisällä ja se tuottaa vedyn ja hapeen sinne joukkoon. Katsotaan, miten toimii ja miten onnistuu. Ja tosiaan lopuksi vielä meikäläisen, mistä nyt tässä mainittiin, niin ehkä tutkijan uran huippuhetki oli se, kun Sipilän kaarti seoitti edellisenä iltana, nyt pitäisi tulla Macronille esittelemään näitä ruokaa ja polttoaineita ilmasta. Ei ehtinyt hirveästi jännittämään siinä, kun edellisen iltaan kuuelta tiesi, että nyt pitää lähteä. Ja enemmän näyttää tuossa kuvassa, että Sipilä jännittää. Mutta tosiaan Macron oli hyvin niinku kiinnostunut ja nopeasti tajusi ja sanoi tosiaan siitä, että amazing. Ja kävi kyselee hintaa ja muuta. En tiedä, mitä siinä sitten tapahtui. Ja sitten kyseli, että tehdäänkö yhteistyötä. Sanoin, että tehdään saksalaisten kanssa. Ei hermostunut siitä. Ja oli ihan, voi sanoa, että hauska kokemus. Joo. Ei, mulla oli suurin piirtein tässä ja 15 minuuttia meni. Niin meni täsmälleen, loistavaa. Noista vaan tehdään ilmasta polttoaineita ja ruokaa. Niin. Jero olisi kasa valmis vastaamaan kysymykseen. Vai oliko pankki tyhjä jo? No niin. Miten paljon ydinvoimaa voidaan vähentää? Onko niin tavallaan sellainen keino, kun mietitään Joo, eli siis sanotaan näin, että mun mielestä niin kuin ydinvoima on yhtä lailla yksi ratkaisu. Eli en niin kuin kävisi sitä dissaamaan, kun mun mielestä niin kuin oleellisinta on se, että kaikilla on sama tavoite. Että tämä on mennyt mun mielestä ihan turhaa nähjäystä se, että mikä tehdään uusiutuvalla, mikä ydinvoimalla. Se ongelma vaan tietty, nykyiseen ydinvoimaan liittyy tietty muutama ongelma. Että ensimmäinen ongelma on, että se rakentaminen on hirvittävän hidasta. Eli jos meidän pitää ratkaista nolla päästöjä, päästä nolla päästöjä ja 2050 on niin kuin eräällä tavalla se raja, niin me ei niin kuin millään pystytä skaalaamaan sitä. Sitten toiset ongelmat liittyy siihen lähinnä siihen yhteiskunnalliseen hyväksyttävyyteen ja sen rahoittamiseen. Eli ja nämä ongelmat, nämä niin kuin ydintutkijat tietää ja sitten ketkä toimii siinä bisneksessä tietää sen itsekin. Että se, että tuleeko sinne ratkaisuja, en tiedä. Mutta niinku pahalta näyttää siinä mielessä, ja sitten neljäs ongelma on vielä se, että nyt tällä hetkellä niinku tuuli ja aurinko on paljon halvempaa. Et se on niinku hankalassa tilanteessa sitä kautta. Mutta mitä periaatteellista vastusta meikäläiselle ei ainakaan ole? Hyvä. Vielä olisi yhdelle kysymykselle mahdollisuus tässä kohtaa. Hienoa. Joo, eli nyt sitten tässä Solar Foods-niminen yritys on itsekin siinä yksi perustajajäsen, niin on lähtenyt tätä niin kuin kaupallistamaan ja tuotteistamaan ja kehittämään prosessia, että me vie tutkimusta vielä eteenpäin. Eli heillä niin kuin on ajatukset tähän. Eli siinä on niin kuin monta, eli meillä on periaatteessa ihan samalla tavalla kuin heinäsirkat on hyväksytetty, niin siellä EFSAssa Euroopan alueella on tämmöinen standardointitapa, missä todetaan, että tämä on turvallista tai ei ole turvallista ihmisravinnoksi. Ja se prosessi on siinä. Sitten siellä on tietysti asioita, mitkä liittyy siinä, että mihin sitä voi laittaa, millä tavalla. Periaatteessa ajattelin nyt, että se on niin kuin eräällä tavalla vehnäjauhoa, mutta siitähän voi tehdä muutakin kaiken näköistä. Ja se voi olla osa niin kuin, tai sitä voidaan käyttää sitten taas jonkun keinolihan kasvattamiseen mahdollisesti, jos halutaan sellaista tehdä. Ja sitten se toinen kysymys on sitten se skaalaus. Eli miten se skaalataan? Eli nyt kysymys, että kahvikupista me mennään nyt ehkä 100 kertaa isompaa tai 1000 kertaa tuossa. Mutta pitäisi skaalata vielä monta kertaa siitä. Et on kysymyksiä, mutta mun mielestä niin kuin näyttää erittäin lupaavalta. Ja kiinnostus on erittäin kovaa,
globaalisti, koska kaikki muu ruoantuotanto oikeasti liittyy maankäyttöön. Ja se maankäyttö on ongelma. Et meillä käytännössä on 30% maan, jos otetaan jäätiköt ja vuoret pois tai jotenkin, vai onko pelkästään niin kuin jäätiköt, niin meillä 30% kaikesta maasta on maatalouskäytössä. Ja ihmisten määrä kasvaa, elintaso kasvaa, ja sitten vielä niin kuin nämä kuivuus ja ilmastonmuutos aiheuttaa ongelmia. Ja pitäisi pikemminkin metsittää. Hyvä. Kiitoksia. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Eli kaksi esitystä vielä, ja seuraavana olisi kaupungin ympäristöjohtaja Räsäsen Ilkka. Ja niin kuin kaupunginjohtaja Jarvan Kimmo jo kertoi, niin kaupunki on nyt Euroopan vihreimmän kaupungin kilpailussa finalistina ja kovasti on tehty asioita, mutta ja puhutaan positiivisuudesta ja negatiivisuudesta, niin Lappeenrannassa on lasi jo puoliksi täynnä siinä mielessä, suurin piirtein puolet ollaan saatu kaupungin tasolla hiilidioksidipäästöjä pudotettua ja puolet on vielä tekemättä, mutta Ilkka käy nyt läpi, mitä tähän asti ollaan tehty ja miten sitten jatketaan eteenpäin. Ja mä painan vielä tämän yhtä nappia. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Hienoa, että tulitte paikalle ja meillä on tosi hyvät esiintyjät tänään täällä paikalla. Katsotaan, saanko mä tämän vielä täysruudulle. Kiitoksia, sain. Eli mun nimi on Ilkka Räsänen, toimin ympäristöjohtajana Lappeenrannan seudun ympäristötoimissa ja Greenreality-palveluissa. Ja tässä lähinnä, että mitä kaupunki tekee. Tässä kaupunginjohtaja oikeastaan kertokin aika pitkälti niitä asioita, ja tämä sama asia edelleen on tietysti kaupunginkin ajatuksen taustalla, että mitä tämä päästöjen tämä lämpötilan kohoaminen, joka siis on myös Lappeenrannassa todettu tilastollisesti merkitseväksi, niin se pitää pystyä tähän 1,5 asteeseen sitten supistamaan. Voi olla, että siinä on tosi paljon haastetta, niin kuin tuosta Jeron kalvolta näki, niin pitäisi nopeasti äkkiä tiputtaa kaikki päästöt alas. Muuta keinoa ei ole. No, kaupungin osalta meillä on tehty hieman suttunen kalvo, mutta jo niin kuin 90-luvun puolelta tehty tämmöistä kasvihuonekaasupäästölaskentaa ja arviointia, että missä me mennään, mitä täällä tehdään ja mitä täällä on mahdollisuuksia. Ja tässä tämä jana odottaa, että siellä on paljon erilaisia mustalla merkittyjä toimenpiteitä ja sitten valkoisella merkittyjä niin kuin päästövähennyksiä, jotka on osittain joko saavutettu tai ei. Ja tulevaisuuteen nähden, niin meillä sitten päästövähennys on sinne 2030, niin -80% tavoitellaan ja sitten siitä kompensaatiota sitten, tai nieluja sitten 20%. Ja en nyt tarkemmin käy näitä kohtia, että mitä täällä on tehty, mutta kuitenkin, että meillä on paljon toimenpiteitä tässä ollut vuosien varrella. Ja sitten se näkyy myös siinä, että kaupunki on sitoutunut eri yhteyksissä päästövähennyksiin. Siis kaupunki on teidän puolesta, niin meidän kaikkien asukkaiden puolesta asettanut tavoitteita, että päästöjä vähennetään tällä alueella ja liittymällä tällaisiin verkostoihin. Esimerkiksi Hinku kuulostaa mielenkiintoiselta, hiilineutraalit kunnat -verkosto tai sitten tämmöinen resurssi viisauden tiekartta, jossa sitten päästövähennystavoite on jo 100%, mutta se on jo tosi kaukana sitten 2050. Ja kaupungin strategia, joka on tällä hetkellä voimassa, niin siinä on myös päästövähennystavoitteita mainittuna. Ja ilmasto-ohjelmasta tässä puhuttiinkin kaupunginjohtajan esityksessä, että meillä on se 46% saatu vähennettyä niistä kunnan päästöistä. Meillä on päästölaskenta aika monimutkaista ja siellä on päästökauppaan piirissä olevia toimijoita, esimerkiksi sanotaan sementtiteollisuus ja lentoliikenne, ne on päästökaupassa, mutta sitten mihinkä me pystytään vaikuttamaan, niin me satsataan siihen ja se on muun muassa tässä nyt 46% siihen pystyy vähentämään. No, se, mikä meillä on niin kuin haasteena, siis me ollaan niin kuin vasta niin kuin suunnilleen puolivälissä, ehkä siitäkin
vähän jäljessä vielä, mutta meidän osalta siis suurin päästö ongelma on liikenne. Se, että me suhataan autoilla edestakaisin tässä kaupungissa, henkilöautoliikenne, se on meidän suuri ongelma tällä hetkellä, koska me on pystytty vähentämään kaukolämpöä, erillislämmitystä, sähkön käyttöä. Ja se ja tulee sieltä nimenomaan, että meillä on tätä tutkimuksellista osaamista ja yliopistoa ja muuta, jotka täällä energiapuolella on vahvaa. Me pystytään sitä hyödyntämään. Mutta se liikenne on, se on globaali asia, se on eurooppalaisen säätelyn avulla sekä suomalaisen päätöksenteon kautta, niin me ollaan sen ongelma. Mutta me joudutaan tämän rakenteen vuoksi sahaamaan edes takaisin, kun meillä on pitkiä etäisyyksiä, niin se on meillä näkyy huonompana kuin muilla. No kaupungista sen verran, että siis olemme siis tämän vihreässä sähkössä, kaikki tämä sähkö, mitä täällä käytetään, nämä valot ja muut, niin tämä on nyt tuotettu tällä sertifioidulla ekosähköllä. Meillä on energiantuotanto, kaukolämpö on biopohjasta, okei, mutta se on siis sivuvirroista tehty, eli metsäteollisuuden sivutuotteista tehdään lämpöä, eli me emme hakkaa puuta sitä varten, että poltettaisiin sitä energiaksi. Ja siellä on osuus edelleenkin turvetta, mutta se on välillä ollut pienentymässä ja tavoitellaan sitä, että se olisi sitten nollaa täällä 2030 mennessä. Tuulivoimaa tuotetaan Muukossa. Aurinkosähköissä Etelä-Karjala on Suomen huippua siinä suhteessa, ja se on oikeastaan niin kuin Jeron jengin ansiota, että he on aktivoineet näitä asukkaita, jotka ovat itse lähteneet sitten rakentamaan näitä aurinkovoimaloita. Ja sitten meillä on myös kaupungin rakennuskantaan kaikkeen, mihinkä pystytään laittamaan aurinkoenergiaa, niin meillä laitetaan aurinkoenergiaa. Tässä on Myllymäen koulu, päiväkoti esimerkkinä, ja näitä on Pontus ja Läntinen Palosat asema ja niin edelleen. Ja sitten meillä tehdään tutkimustyötä, biokaasulaitosta rakennetaan EKJH:lle, kasvatetaan energiatehokkuutta, yritetään edistää jakamistaloutta. Biokaasupusseja tuli tässä jo alkuvuodesta, te olette varmasti nähneet niitä. Siis biokaasuhan on tuotettu jostain jätemateriaalista, ja siitä kautta sitten syntyy tällä hetkellä hiilineutraaliksi polttoaineeksi luokitettava polttoaine, että se, että onko se jatkossa sitä, niin jää nähtäväksi. Mutta tämä on hienosti näkymien kampanjassa, ja tätä tehdään ympäri maailmaa myös. Tämä jakamistalous taas on käytössä sillä tavalla, että tässä kaupungin käytössä olevia autoja, niitä voi kuka tahansa vuokrata. Te, jos teillä on ajokortti, osalla on, osalla ei, niin voitte vuokrata Hertz Car Sharing -järjestelmän kautta iltaisin ja viikonloppuisin 8 € tunti. Ja ne päivällä ne on sitten kaupungin käytössä. Pyöräilyosuutta pyritään kehittämään, se on hidasta työtä, mutta pikkuhiljaa se menee eteenpäin, koska siis se liikenne on se meidän ongelma. Siihen täytyy satsata myös niihin pyöräilyyn, joukkoliikenteeseen ja ylipäätään sen rakenteen tiivistämiseen. Jätepuolella materiaalihyötykäyttö, meillä on Suomen huippua, eli Etelä-Karjan jätehuolto on pystynyt kehittämään semmoisia järjestelmiä, että meillä se jätteen, minkä lajittelu on ensinnäkin aika monipuolista, ja sitten sen käsittely on sillä tavalla tehokasta, että se kiertää hyvin ja kaatopaikalle menee sitä vähän. Greenreality, kodit ja yritykset -hankkeessa, jos haluatte liittyä, siellä on teillä esite, niin siinä voi sitten itse kukin sitten päästä tässä niin kuin katsomaan käytännössä, mitä se voisi olla. Viestintää me yritetään panostaa paljon. Meillä on näitä Greenreality YouTube-kanava ja sitten verkkosivuja ollaan paraikaa uudistamassa. Ja tuossa nyt esimerkkinä Facebookista tämä Earth Hour-kampanja maaliskuun lopussa, ja sitten meillä on tehty myös ympäristöräppi aiheesta, ja on sitten tapahtumia. Muun muassa tällä viikolla torstaina on Satamatorilla, voitte, jos kiinnostaa, niin siellä on sähköautoja, sähköpolkupyöriä ynnä muuta nähtävissä, että tulkaa tutustumaan. Sitten meillä on tätä
viestintää sillä tavalla, että pyritään tekemään siis missään muualla Suomessa, mun käsittääkseni tämmöistä ei vielä tehdä, että tehdään tämmöistä teemayleiskaavaa vihreän teeman pohjalta. Eli tässä on yhdestä asukastilaisuudesta kuva, missä sitten pohditaan niitä viheralueverkostoja sekä energiatuotantopaikkojen sijaintia. Tästä yritysverkostosta näytän vaan, että meillä on iso joukko yrityksiä ja kuntia, jotka uskoo tähän toimintaan ja haluaa sitten verkostoitua ja saada siitä niin kuin lisätietoa sekä sitten myöskin sitä liiketoimintaa. Hyppään tästä muutamia kalvoja nyt yli, eli hiilineutraali Lappeenranta. Tehdään tämmöistä niin kuin suunnittelua aina ajoittain, että missä ollaan ja mitenkä päästäisiin eteenpäin. Tämä liittyy tähän hinkutyöhön, eli hiilineutraalien kuntien verkostoon. Ja sitten taas Sitran resurssiviisaustiekartassa, niin tähän fiksujen kuntien tai verkostoon, edelläkävijäkuntien verkostoon. Päästövertailussa voisi sanoa sen verran, että titteli on ilmastopääkaupunki Lappeenrannassa, niin me emme ole Suomen vähiten päästävä kunta per asukas. Meillä on edelleen niitä haasteita ja ne haasteet on siellä liikenteessä, mutta me on tehty paljon ja me on saatu siitä tunnustusta. Muun muassa tämä ilmastopääkaupunkititteli ei ole meidän oma keksimä, vaan se on WWF:n antama tunnustus. Strategiassa on tunnistettu tämä yhtenä kehityskohteena ja sen takia sillä on olemassa oma ohjelmansa puhdasta ja kestävää ohjelmaa. Ja tässä on merkitty sen, tämä tulee nyt vähän liian nopeasti, tässä pitäisi olla yksi kuva vaan, mutta meillä on siis resurssiviisaus, kiertotalous, puhdas vesi, energia ja ilmasto aihealueina. Ja tässä on näitä palkintoja, eli vesistökunnostuksesta, ilmastotyöstä, muovinkeräyksestä ja sitten noin kaksi violettia on tuosta ilmastopääkaupunkitittelin osalta. Ja nyt sitten haetaan tätä titteliä. Tässä oli oikeastaan mun osuus, että en tiedä, oliko tässä nyt riittävästi asiaa, mutta lyhyt aika ja meillä on paljon asioita, mitä tehdään, niin tässä on nopea katsaus siihen. Joo, no siinä oli todellakin vauhdikasta. Paljon oli asioita. Miltä teistä itsestänne tuntuu, että mitä me täällä, taitaa olla täällä semmoinen kyselylappukin siinä, että miltä tämä Lappeenrannan touhu tuntuu meidän lukilaista siinä. Onko täällä kommentteja tai kysymyksiä Ilkalle tai meille? Jos ei, niin tässä yhteydessä, siellä on. Eli se muovin kierrätyksessä on semmoinen järjestely, että tämä Etelä-Karjalan jätehuolto Oy tarjoaa astiat omakotitaloon tai kerrostaloon. Ja sitten ne on järjestelmän mukaan, ne pitäisi olla tätä pakkausmuovia, eli mitä ihminen ostaa kaupasta, se on pakattu kaikenlaista muovia, niin se kelpaa siihen kierrätykseen. Mutta sitten taas se, missä menee eteenpäin, niin se kuljetetaan täältä Etelä-Karjalasta tuonne Riihimäelle Fortumin laitokselle, jossa sitten se lajitellaan eteenpäin. Ja osa siitä menee, se on niin huonolaatuista, esimerkiksi viime vuonna oli sen verran huonolaatuisempaa kuin edellisenä vuonna, että sitä, se huonolaatuinen osa menee polttoon, mutta se huomioidaan näissä tilastoissa. Ja sitten se, mikä lajitellaan siellä niin kuin muovilaadut erikseen, niin niistä pystytään tekemään sitten semmoisia granulaatteja, ja niistä voidaan tehdä esimerkiksi sankkoja tai uusia muovituotteita. Että se menee oikeasti siis uuden muovituotteen tuottamiseen. Ja sitten semmoinen asia, että meillä on tässä ilmasto-ohjelman päivitys lähtenyt käyntiin ja siihen liittyy sellainen asia, että meillä olisi nuorisossa Niina Blomqvistilla ryhmä koolla ja jos siihen haluatte liittyä, siellä on muutama jäsen tällä hetkellä paikalla, niin
Niina Blomqvist ja nuorisotoimisto, niin hän kokoaisi tämmöistä ryhmää, jolla sitten käytäisi sitä keskustelua siitä ilmastotyöstä. Ja sitten teillä on ne laput siellä edessä, että toivon, että jos teillä on jotain ajatuksia, että mitä pitäisi tehdä, asukkaat, yritykset, kaupunki, niin laitatte ylös ja jätätte vaikka mihin. Voi jättää pöydälle siihen sitten. Joo. Hyvä. Olisiko vielä yksi kysymys ehditä ottaa, jos nousi? Jos ei, niin joo, eli sitten olisi seuraavana Arjulan Niina, markkinointijohtaja Danfoss Editronista, ja Danfossista on varmaan kuullut moni tanskalainen iso yhtiö, itse tunnen sen näistä kylmäkompressoreista, mutta Danfoss Editron on siinä on taustalla on paljon yhteistyötä Lutin kanssa ja suomalainen startup-yritys, joka oli vähän aikaa sitten vielä Visedo ja nykyisin sitten Danfoss Editron ja tekee työtä maailman sähköistämisen kanssa. Ja Niinasta voisi sanoa myös, että sä oot varmaan semmoisia Suomen vaikutusvaltaisimpia cleantech-naisia ja ehkä kuullaan sitten jotain kommentteja myös siitä, että mitä mahdollisuuksia nuorille naisille tämä ala tarjoaa, mutta ole hyvä. Kiitos. Katsotaanko ensin vähän videon, joo, jos mä osaan sen tästä laittaa. Lähteekö se? Globally, air quality is destroying people's health. This is one of the reasons why countries around the world are striving to achieve the Paris Agreement goals. We are already making an impact in this area, as our electric and hybrid systems are helping customers to reduce their emissions, improving air quality along the way. What if you could reduce CO2 emissions, save money by using less energy, and gain power and performance all at the same time? Our unique Editron system overcomes current limitations to electrifying heavy-duty machines and marine vessels by optimizing efficiency and intelligently managing power distribution. Key rationale for electrification is efficiency. On average, an electric drivetrain is 40% more efficient compared to internal combustion engines. Norway's first electric excavator, Pondcat Z-Line. Customer benefits. 21,000 liters of diesel saved per year. 9,750 kilograms CO2 impact per week, 25% higher efficiency, and zero emission. World's first electric horizontal drill, Normag NRI 190C rig. Customer benefits. No need for a 3,000-liter hydraulic oil tank, up to 50% fuel savings, decreased emissions, and less noise. Also allows use of more precise tools, meaning that customers can drill smaller diameter and lengths. World's most powerful forest harvester, Logset 12H GTE Hybrid. Customer benefits, 27% higher productivity through faster torque response, 25% lower fuel consumption, 10 to 30% lower maintenance costs. First hybrid electric heavy truck in serial production, Sizzu Polar. Customer benefits, max torque in use from 500 RPM, 900 plus horsepower, up to 25% fuel savings, less emissions. The world is being electrified. For good reasons. Efficiency and productivity are the key benefits. Electric drivetrains have a market potential of 60 billion euros through 2025.
and our Editron system is the number one solution in the markets. The future is electrified, and we're already investing and delivering to lead the way. Globally, air. No niin, sitten laitetaan vielä. Elikkä lyhyt tuota video siitä, joka mun mielestä hyvin kertoo parissa minuutissa, että mitä me tehdään ja tota, miksi maailma pitäisi sähköistää. Mä en tiedä, oletteko te, onko teidän ahdistus helpottanut yhtään vielä, mutta varmaan moni kysyy, että mikä on Danfoss, koska mun kokemuksen mukaan ei kuitenkaan ihan niin tunnettu Suomessa kuin voisi olla, ehkä johtuen siitä, että kuitenkin enemmän P2P-bisneksessä. 3 vuotta sitten, kun tulin töihin Lappeenrantaan, niin yrityksen nimi oli vielä Visedo. Eli kysymyksessä on täällä Lappeenrannassa maailman parhaan tiimin kehittävä sähköinen voimaline, jolla siis sähköistetään liikkuvia koneita ja laivoja. Se on vähän kuin teollinen Tesla, mä ajattelin silloin, kun mä kävelin ensimmäisen kerran siellä tehtaalla ja Kimmo Rauma, yksi perustaja, esitteli sitä. Se on hyvin pitkälti tämän alueen yliopistojen ja osaajien ansiosta kehitetty, ja se on ihan Suomen tai koko maailman paras sähkömoottori ja voimaline, mikä on kehitetty tosiaan täällä. Meidän asiakkaat on valtavan isoja toimijoita, jos te mietitte, että miksi tämä on niin hidasta, miksi maailma tai miksi työkoneet vaikka sähköistyy hitaasti tai esimerkiksi autot, niin sehän johtuu siitä, että nämä isot toimijat, isot valmistajat, ne on investoinut niihin polttomoottorikonetehtaisiin ja niihin koneisiin, ja se ei ole helppo se muutos. Vaikka edut sähköistykseen olisi kuinka hyvät, niin niillä on ikään kuin rahat kiinni siellä vanhassa teknologiassa. Se, että meidät osti Danfoss, tämmöinen iso globaali yhtiö, voisi monelle ajatella, että okei, nyt joku tanskalainen yhtiö vei meidän innovaatio, mutta se oli kyllä meille ihan lottovoitto, koska se, että me päästään neuvottelupöytään tämmöisten Volvojen ja tota John Deere-kokoisten yhtiöiden kanssa, niin semmoinen pieni startup 40-50 henkeä Lappeenrannasta ei vielä ihan vakuuta. Mutta sitten kun meillä on tämmöinen yhtiö taustalla, jolla on globaali palveluverkosto, joka pystyy investoimaan ja takaamaan, että oikeasti se meidän valmistus on olemassa vielä 5 vuoden päästäkin, niin se tuo meidät niihin isoihin pöytiin ja se mahdollisti sen, että nyt me oikeasti tällä samalla tiimillä voidaan vallottaa se maailma. Ja hienoa tässä Danfossissa on myös se, että se on perheomisteinen yritys, se pörssiyhtiö, eli meillä on aika lailla vapaat kädet tehdä ihan mitä me halutaan ja mitä me saadaan, niin kuin, mikä on meidän visio ja missio. Ja tämä yhtiö, niiden oikeastaan se osa siitä yhtiöstä, joka osti meitä, niin se palvelee tällä hetkellä niitä. Se tuottaa komponentteja ja teknologiaa, joka me tullaan syrjäyttämään tämän meidän teknologialla. Eli aika rohkea muuvi. Eli ne totesivat, että jos joku tulee tuomaan paremman teknologian tähän markkinaan, niin tehdään se sitten itse. Ja sen takia ne panostaa nyt sähköistykseen, ja sen takia he osti Visedon ja nyt me ollaan Danfoss Editron hyvin ylpeästi myös sitä. Mä rupean pitää kalvosulkeisiin Danfossista, mutta koska te olette tämän alueen nuoria, niin tässä on teille paljon työpaikkamahdollisuuksia. Tämä on iso yritys, globaalisti työntekijöitä. Me ollaan just ostettu yritys USAsta, eli vastaavanlainen yritys kuin oikeastaan Visedo. Se tullaan yhdistämään meihin, kunhan Trump lyö leiman vielä siihen kauppaan. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että jos te tuutte töihin meille, niin teillä on maailma auki. Te voitte päästä yhtiöön, joka tällä hetkellä toimii nyt sitten 3 maanosalla, eli meillä tulee olemaan valmistusta Euroopassa, Suomessa, täällä Lappeenrannassa ja sitten siellä USAssa sen meidän ostaman yrityksen kautta. Ja sitten meillä on jo tällä hetkellä Aasiassa, Taiwanissa yhteistyökumppanin kautta tuotantolinja. Mutta tuotekehitys tiiviisti ja valmistus tulee pysymään täällä Lappeenrannassa ja me tullaan täällä kasvamaan ja haetaan ihan koko ajan huippuihmisiä, eli meillä on paikkoja auki jatkuvasti. Danfoss on siis valtava yhtiö, tekee 4 eri segmentissä töitä, eli jotkut tuntee Danfossin ehkä niistä termostaateista, mitä melkein jokaisen kodissa on patterissa, tai sitten just niistä kylmäjärjestelmistä. Mutta tosiaan me ollaan osa tuota Danfoss Power Solutions-osastoa, joka palvelee siis näitä työkoneita. Ja on perinteisesti ollut siis
hydrauliikkatoimija ja nyt ikään kuin osti tiimin sisälle, joka sitten tuo tämän sähköistyksen mukaan siihen maailmaan. Me ollaan yhtiönä tunnistettu megatrendejä. Niin kuin mainittiin, niin mun oma tausta on siis hyvin pitkälti cleantech, eli mä oon tuossa jossain vaiheessa jätin digitaalisen median uran, olin tämmöisessä markkinointiviestintätoimistossa Helsingissä, mutta sitten päätin, että mä haluan, että mun elämällä on joku merkitys, että mulla ei ole ihan sama, mitä mä markkinoin. Että jos mä oon hyvä markkinoinnissa, niin ehkä sillä on merkitystä, että mitä mä markkinoin. Että markkinoinko mä Coca-Colaa tai jotain meikkikosmetiikkaa tai vaikka autoja, vai markkinoinko mä jotain, millä on merkitystä tälle maapallolle. Ja silloin mä lähdin opiskelemaan uudelleen, eli koko päivä työstä perheenäitinä lähdin rohkeasti opiskelemaan ja suoritin sitten MBA-tutkinnon keskittyen liiketoimintamahdollisuuksiin ympäristöteknologialla. Ja sitä myötä sitten ensin perustin oman yrityksen, kävin tuolla Intiassa tutkimassa bisnesmahdollisuuksia suomalaiselle tuulivoimalle, ja sitten sen jälkeen mut löydettiin Suomen Cleantech-klusteri, joka oli tämmöinen TEMmin ohjelma yli 10 vuotta. Ja mä olin sitten siellä aika pitkään, kiersin maailmaa puhumassa siitä, että miksi Suomi on ykkönen tässä. Ja mä silloin päätin, että just näistä syistä, että ilmastonmuutos ja kaupungistuminen, ihmiset muuttaa kaupunkeihin, kaikki tämä, miten meillä on niin kuin tietyllä tavalla pulaa raaka-aineista ja me ei käytetä järkevästi ja tehdä järkeviä päätöksiä. Ja mä ajattelin, että mä valitsen sen parhaan startupin, parhaan suomalaisen startupin, ja sitten mä menen sinne tekemään markkinointia. Ja 3 vuotta sitten se mun unelma tuli sitten toteen, ja mä pääsin mukaan tähän yhtiöön. Danfoss tekee sähköistä, että Danfossilla on myös siis tämmöisiä tämmöinen Drives-yksikkö, joka tekee ihan henkilöautoihin, mutta itse asiassa Danfoss Editronissa me keskitytään kaikkeen muuhun paitsi tuohon henkilöautoliikenteeseen. Eli me mennään sinne isompaan kokoluokkaan. Me mennään tuommoisiin pääosin matkustaja pieniin ferilauttoihin tai sitten työkoneet, bussit, rekat. Se on oikeastaan se, missä meidän osaaminen on niin kuin parhaimmillaan. Mulla on tässä muutama kalvo liittyen, mä en kauhean pitkälle mene tuosta, mutta mä oon ihaillut tuota LUTissa tehtävää tutkimusta. Ja me ollaan tehty myös tämän professori Christian Breyerin kanssa yhteistyötä liittyen tähän heidän tutkimukseen, josta täällä on jo mainittukin. Eli ensimmäisenä maailmassa LUT ja tämä tutkimusryhmä julkisti siis tuloksi, jossa oli mallinnettu, että miten me voidaan siirtyä täysin uusiutuvaan energioihin, ja miten itse asiassa se on kustannustehokkaampaa ja järkevämpää kuin mitä tämä tämänhetkinen yhteiskunta, jossa me käytetään paljon fossiilisia. Me ollaan tietysti tässä tutkimuksessa erityisesti oltu kiinnostuneita ja keskusteltu Christian Breyerin kanssa siitä, että mitä se vaikuttaa tähän transportation tai kuljetussektoriin. Ja mielenkiintoisimpia havaintoja mun mielestä siinä tutkimuksessa on se, että jos me sähköistetään kaikki, mikä me voidaan sähköistää, niin periaatteessa se energian tarve vähenee. Vaikka me siis edelleen maailmantalous kasvaa ja todennäköisesti niitä koneita on ja edelleen rakennetaan kaupunkeja, mutta jos me tehdään se järkevällä tavalla ja me ei hukata sitä energiaa, niin me tarvitaan vähemmän energiaa. Eli se on yksi syy siihen, miksi kannattaa sähköistää. Ja toinen on tietysti sit se, että tänä päivänä tosiaan 97% kaikesta liikkumiseen ja liikenteeseen käytettävästä energiasta on fossiilista, mikä on surullista. Ja tavoitteena on, että se on ei ihan kokonaan, tai oikeastaan se on mahdollista päästä 0% eroon fossiilisista, mutta niin kuin Jerekin tuossa mainitsi, niin se ei ole kokonaan sähköistä. Siellä on pieni osa, joka meidän pitää tuottaa tietynlaisilla toisenlaisilla ratkaisuilla, joita kuitenkin on jo olemassa. Esimerkiksi just pitkän matkan lentoliikenne ja pitkän matkan laivaliikenne. Mutta itse asiassa kaikki muu me pystytään sähköistämään. Tämä Christian on aika mainio heppo. Hän oli puhumassa yhdessä meidän tilaisuudessa tuolla. Ja tämä on minusta hieno tiivistys, että ensimmäinen täytyy siistiä tuo meidän sähköverkko ja sen jälkeen sähköistetään kaikki. Ja se on se meidän niin kuin selkeästi ykköskeino pelastaa tämä maapallo. Yksi, mitä hän myös on sanonut, on se, että jos me ajatellaan nyt näitä meidän polttomoottoriautoja, joilla suurin osa meistä vielä tuolla päristelee, niin se on hänen mukaansa heating on wheels. Eli
lämmityslaite renkailla. Ja näinhän se on. Tässä on tämmöinen ei-teknologi, ei-insinööri-ihmisen piirros tai selostus siitä, miksi näin on. Toisella puolella polttomoottori ja toisella puolella sähköinen moottori. Ensinnäkin me pystytään tekemään ne meidän sähkömoottorit huomattavasti pienemmiksi, ja ne on silti tehokkaampia kuin se polttomoottori. Ja sitten jos te katsotte tuota hyötysuhdetta, eli noita piirakoita tuossa, niin se kertoo sen jujun teille. 70% tuosta polttomoottorin energiasta, minkä se tuottaa, niin menee ihan harakoille. Eli sillä lämmitetään sitä ilmaa siinä sen auton ympärillä, tai sen moottorin ympärillä. Se menee hukkaan, se ei mene siihen niin kuin ajamiseen, nopeuteen tai kiihdytykseen tai muuhun. Se menee ihan hukkaan. Sama siis kaikissa vehkeissä, missä sulla on polttomoottori. Ja se sähkömoottori, me pystytään hyötykäyttämään siitä se kaikki voima pelkästään siihen esimerkiksi eteenpäin viemiseen tai siihen tarvittamaan työntövoimaan. Ja sitten tietysti vielä, jos täällä olisi sähköinsinööri edessä, niin voisi kertoa, että tuossa sähkömoottorissa on noin 1000 tai pari tuhatta vähemmän liikkuvaa osaa kuin tuossa vanhanmallisessa moottorissa, eli se ei tarvitse huoltoa, siinä ei ole kuin oikeastaan yksi kuluva osa. Eli sitä autoa ei tarvitse viedä huoltoon eikä öljynvaihtoon. Se vähentää myös kuluja pitkällä tähtäimellä. Mut mä haluan kertoa teille nyt sit muutaman niin kuin ihan konkreettisen esimerkin, joita tuli jo tuossa videollakin. Jos me ajatellaan, että miten tämä vaikuttaa nyt sit meidän ihmisten elämään, jos me sähköistetään näitä asioita. Meillä on tässä mainittu jo tätä vihreä pääkaupunkikilpailua. Oslo voitti sen viime vuonna. Oslo on tehnyt kohtuullisen kunnianhimoisia päätöksiä. Ne on muun muassa tutkinut, että 20% kaikista CO-päästöistä Oslon kaupungissa tulee tietyömailla työskentelevistä koneista. 20%. Ja ne teki päätöksen, että muistaakseni onko se 2020 vai 2025 mennessä, Oslon kaupungin alueella olevissa tietyömailla ei saa käyttää dieselkoneita. No, tämähän aiheuttaa tietenkin saman tien tietyökonevalmistajissa paineen, että hei, nyt täytyy tuoda markkinoille kone, jolla enää saa mennä sinne kaupunkikeskustaan. Muuten sä et voi myydä, sä et saa myytyä koneita yhtiöille, jotka rakentaa Oslossa. Ja oslolainen Poncat, eli Caterpillarin edustaja Norjassa, oli yhteydessä meihin ja me tehtiin heidän kanssa yhdessä täysin sähköinen kaivinkone, 25-tonninen kaivinkone, jota kävin katsomassa siellä Oslossa, pyöri äsken tuossa videolla. Se on ihan uskomaton, se on kuin huvipuistokone, kun se on täysin äänetön. Se ainoa ääni kuuluu niistä, kun se kauha tipahtaa maahan, tai niin kuin niistä mekaanisten osien kolina. Se moottori surraavaa. Ihan huikeeta. Eli saman tien, jos ajattelet, että sun takapihalla kaivetaan tietä auki tai tehdään putkitöitä, niin päästöt on nolla ja myös se äänitaso laskee. Sitten, jos me ajatellaan bussiliikennettä, Kiina sähköistää tällä hetkellä sellaisella vauhdilla, että sähköbussimarkkina on kohta voitettu. Eli me ollaan myöhässä Euroopassa. Jos täällä vielä joku kuvittelee, että sähköbussit on tulevaisuutta, niin niiden kannattaa kurkata, mitä tapahtuu Kiinassa. Me ollaan Taiwanissa jo Taipein kaupungin kaikki bussit vaihdettiin sähköisiksi. Siellä on meidän teknologia. Ja siellä on siinä mielessä upea, että siellä on se varikko, mistä ne sähköbussit lähtee, niin siellä on sitten aurinkopaneelit katolla ja siellä on tämmöinen niin kuin varasto, jonne sitten akut siitä bussista, kun ne ei ole enää täydellä teholla toimivia, niin siirtyy ikään kuin siihen varastokonttiin, jossa ne toimii sitten elinkaarensa loppuun asti. Eli siellä on mietitty myös jo vähän kiertotaloutta näiden asioiden osalta. Täysin äänettömiä. Saman tien, kun ajatellaan myöskin miljoona kaupunki, ne bussit kulkee siellä, niin ne ei saastuta ja ne on hiljaisia. Se oli hieno kokemus. Ja sitten laivaliikenne. Meillä on hirveästi myös Euroopassa, mutta erittäin paljon monissa paikoissa Aasiassa, niin miljoonia ihmisiä kulkee vesistöjen yli töihin päivittäin. Ja valtavia määriä tämmöisiä pieniä ihmisiä kuljettavia lauttoja. Nämä voitaisiin kaikki sähköistää saman tien. Se on tällä hetkellä se teknologia olemassa. Me ollaan sähköistetty Turussa Föri, mikä on tietysti kauhean söpö ja kiva, mutta niin kuin mittaluokassa niin se markkina ja se iso vaikuttavuus pystytään tekemään tuolla Euroopassa ja Aasiassa.
Nämä sitten usein on niin kuin lähtötilanteeltaan ensin hybridejä, mutta kun me tehdään nämä, niin me tehdään nämä valmiiksi niin, että sen voi muuttaa täyssähköiseksi siinä vaiheessa, kun niillä pystyy niin kuin lataus- tai akkukapasiteetti olemaan siinä kunnossa. Mutta näissäkin hybridimalleissakin niin se hyöty on ihan valtava, jos se voidaan jo niin kuin satamaan tullessa edes ajaa täyssähköisenä. Eli sä et siinä satamassa enää päästä ainakaan mitään öljyä veteen, etkä ilmaa saastuta. Se merkitys on niille ihmisille, jotka asuu tämmöisten suurkaupunkien satamassa, niin aika melkoinen, jos voidaan sähköistää. Me uskotaan, meillä on semmoinen tiimi, joka oikeastaan niin kuin kaikki hakee sen motivaation siitä, että me halutaan tehdä jotain hyvää. Tässä on Kim Rauma täältä Lappeenrannasta kotosi, joka on perustanut tämän yrityksen. Ja mä haluaisin kannustaa oikeastaan niin kuin teitä nuoria, että teillä on vielä mahdollisuus valita, mihin te lähdette opiskelemaan, ja te voitte olla niin kuin se seuraava sukupolvi, joka muuttaa tämän. Aika paljon toivoisin, että tytöt miettisivät niitä teknisiä aloja, ja jos ei teknisiä aloja, niin myös niin kuin kaupallinen ja markkinointiala on sitä, mitä me tarvitaan täällä niin kuin ympäristöpuolella. Et ei se teknologia itsestään itse myy, kyllä se tarvii kansainvälistä kaupan osaamista, kielitaitoa, markkinointiosaamista. Ja me ollaan tehty tämmöisiä My Electrification Story-juttuja, jos kiinnostaa, niin käykää kurkkaa sosiaalista mediasta tai YouTubesta. Ja olisi hirveän kiva, jos sulla on oma tarina, että miten, mikä sua kiinnostaa sähköistämisessä tai mitä sä oot esimerkiksi tehnyt tai kokeillut tai haluaisit tehdä, niin jos sulla on tarina ja sä haluat jakaa sen, niin lähetä se mulle, niin katsotaan, jos voitaisiin tehdä vaikka seuraava story juuri sinusta. Kiitos paljon. Tämä tyttö tässä on mun tyttö ensimmäisellä lukiossa ja sen takia tämä asia on mulle tosi tärkeä, että mä uskon, että teidän sukupolvi on paljon fiksumpi kuin mitä me oltiin. Meillä kesti vähän aikaa herätä. Loistavaa, kiitoksia. Tässä. Niin oli kysymyksiä. Tässä on tullut paljon asiaa. No niin, ole hyvä. No mehän se ei ole ihan meidän juttu se henkilöautobisnes, mutta mun oma mielipide siinä on, että Suomi ehkä on vähän elänyt kuplassa. Me ei täällä ole vielä niin kuin havahduttu siihen, että se sähköautotrendi on aika valtava tuo maailmassa. Ja ne ei tule valmistamaan meille Suomeen erikoismalleja, tai sitten tulee ainakin hirveän paljon kalliimpaa. Että jos koko muu maailma lähtee siihen sähköistymiseen, niin kuin nyt näyttää, että isot automerkit on kaikki luomassa niitä sähköisiä linjoja, ja aika monet on jo ilmoittanut, että ne lopettaa kokonaan muiden autojen valmistamisen, niin kyllähän se tarkoittaa meille niin kuin Suomena, että se tulee sitten myös tänne. Ja vauhti on varmasti kovaa. Se lentoliikente on kohtuullisen pieni, kuitenkin niin kuin Suomen mittakaus, jos me katsotaan, että kyllä se varmaan on tämä kaupunkiliikenne, että jos me saataisiin niin kuin henkilöautot ja julkinen liikenne toimimaan, ja henkilöautot sähköisiksi tai sitten vaihtoehtoja sille henkilöauton käytölle, niin se olisi varmaan nopea ratkaisu. Suomessahan biopolttoaine on ihan järkevä ratkaisu. Mä en kiistä sitä ollenkaan, mutta kun se ei ole globaalisti järkevä, niin nämä isot autovalmistajat ei välttämättä niin kuin henkilöautopuolella taivu siihen. Täällä on kyllä varmaan enemmän asiantuntemusta kuin mulla tähän asiaan, että mä olen enemmän tässä nyt niin kuin kuluttajana kommentoin. Mutta, joo. Tässä on metsiä kasvatettua, eikä tästä puhuta sitä lyhyessä kierrossa, että polttaa se puu ja biopolttoaine. Yksi esimerkki sitä, metsistä skaalaa. Jos laskin sen, että mitä se tarkoittaa, että jos Suomen metsien vuosikasvit polttaa biopolttoaine, niin se ei tässä mitään muuta.
lopputulos on se karkeiden tuhmansa, petrolin lentäsuuntaan. Voit miettiä, että mitä on muuta öljyä käyttää liikkumiseen ja mitä monta muuta lentotukkeita on. Ja Suomen pinta-alasta tämä on aika iso maa, että 70% on metsä. Se on niin kuin harha ja se toivon, kun käytettyy siihen, niin puhutaan päästöttömyydestä, niin se on sitten aina laskennaista. Päästöttömyyden pitää aina olla sitten, että se on riittävän laaja sen katolta, että oikeasti miten se päästöttö on. Mitä sitten tulee, jos metsä häviää? Paljon se tulee metaania, että ei ole päästöttö. Ei ole enää perehtynyt, mutta oikeasti ilman mitä kiinnostaa ainoastaan se reaaliutta tapaa. Ei se mitään ole päästöttö. Ja ihan sama, mitä te poltatte, niin muistakaa se mun kuva siitä, että se polttomoottori ja sähkömoottori hyötysuhdeero on niin, kuin, se on niin merkittävä. Et jos sitä katsoo ja miettii, niin sehän on ihan järjetöntä polttaa yhtään mitään siellä autossa. Että kyllä se sähköllä kannattaa ajaa. Tähän vielä se disclaimer, tosiaan, niin tosiaan sanoin, että nämä kaupunkiliikennebussit erittäin hyvä, varmaan hybridisoitu pitkään niin kuin rahtiliikenne, mutta sitten niin kuin ongelma on sitten lentoliikenne, mikä kasvaa karkeasti akku, siis akun energiatehokkuus pystytään 3 tehostamaan, niin pystytään lentämään 1000 kilometriä, mutta sillä päästään sitten, pystytään katsomaan 15% lentokilometriä. Eli 85% vaatii vielä, että se polttaa. Tämä on riittävän sanomassa. Että jokaisella on paikassa ja oikeastaan kaikista relevantia asia on se, että mitä se maksaa ja peistit, mitkä se laajasti Ja sen verran, jos saa kommentoida, niin tämä tutkimus, mihin me ollaan täällä nyt viitattu, niin jos te olette kiinnostuneita aidosti, niin se kannattaa lukea, tai ainakin se tiivistelmä, koska siinä nimenomaan kerrotaan just nämä kaikki asiat tosi, tosi selkeästi. Joo, ja sitten näistä, jos ajattelee jätteistä tehtävistä biopolttoaineista, niin sen osuus Suomessa tuotettavista jätteistä, jos tehdään kaikista niin kuin biopolttoainetta, niin se on murto-osa siitä, mitä metsistä pystyttäisiin tekemään. Mutta se on järkevää tehdä siis jätteistä silloin, kun me saadaan kerättyä ne yhteen paikkaan ja tehdä niistä biopolttoaineita, koska se myös vähentää kasvihuonekaasupäästöjä se, että niistä tehdään siis pelkästään polttoaineita. Ja sitten jos ne käytetään niin kuin liikenteessä, niin se on myös niin kuin tehokkain tapa käyttää sitä biokaasua, eli metaania. Ja sitten taas lentoliikenteen osuus, niin se on niin kuin globaalisti pieni, mutta silloin yhdellä kertaa, kun sä lennät, niin se on niin kuin iso vaikutus. Ja nyt täällä sitten kaupungissa, esimerkiksi Lappeenranta, joka on tämmöinen hajanainen kaupunki, jossa on totuttu ajelemaan autolla edestakaisin, niin se on ylivoimaisesti suurin ongelma tällä kasvihuonekaasupäästöjen näkökulmasta. Jos katsotaan siitä, että mistä ne päästöt tulee tällä alueella, se on liikenne. Pykälässä. Voisin kysyä vähän teiltä, että miltä tämä tilaisuus tuntuu? Opitteko te uutta tai oliko tämä teistä? Oliko hyvä, että tulitte? Sellaista pientä nyökyttelyä. Useimmat nyökyttelee. Tässä oli tämä lääkettä ilmastoahdistukseen. Oli vähän niin kuin tämä, me vähän mietittiin, että onko tämä sellainen. Varmasti on selvä ja uutissakin on saatu lukea, että ihmiset, vanhemmat ja nuoremmat ja erityisesti nuoret kokee jopa ahdistusta tai turhautumista ja vihaakin, että miksi se ei mitään tapahdu ja mitä pitäisi tehdä. Ja tosiaan ilmastolakkoja pidetään, mikä on tuonut tätä todella ansiokkaasti esille keskusteluun nuorten kautta siis. Ja näin, mutta ehkä se mitä me halutaan täällä, ainakin se jäisi mieleen, että Lappeenrannassa tehdään tätä, me puhutaan kädenjäljestä ja jalanjäljestä, että me ollaan oltu hyvällä mallilla kaupunkina tämän oman jalanjälkemme kanssa, että me ollaan hyvässä vauhdissa näiden ilmastopäästöjen pudottamisessa ja mikä paljon tärkeämpää, niin me ollaan vähän niin kuin gallialainen kylä Rooman valtakunnassa, niin tämmöinen pieni kylä täällä EU-laitamilla, mutta täältä tulee sellaisia keksintöjä, innovaatioita ja osaamista, joilla ratkotaan
koko maailman ongelmia tällaisten yritysten, kun tuossa esimerkiksi Dantos Elitronin ja tämän Solitary Powerin ja monen muun täällä toimivan yrityksen kanssa. Ja oli ahdistusta tai ei, niin tähän ongelmaan varmasti parhaiten päästään kiinni toimimalla, että toiminta auttaa siihen, että se on ratkaisu ja on parempi olla osa ratkaisua kuin osa ongelmaa. Ja te olette nuoria, te voitte vaikuttaa monella tavalla sen tämmöisen viestinnällisen lakkoilun ja muun lisäksi niin lompakolla ja sillä myöskin, että mihinkä te oman elämänpanoksenne suuntaatte. Ja tosiaan tämä energiaympäristöala tarjoaa varmasti monille monenlaisia tehtäviä. Näissä merkeissä niin tilaisuus on ohi. Kiitoksia tosi paljon hyvistä kysymyksistä ja että tulitte.